nyt kaikki... Sori vähän. Yskittää. Nyt. Oota. Tuleeko vielä? Noin. Tänään pelataan Don't Touch the Spikes nimistä peliä. Ja tänään mä yritän enkkaa. Saatan joku päivä pelaa Geometry Dashia, mutta se on sellainen, että mun puhelimella niin se ei ota aina sitä kosketusta, koska mulla on tämä Samsung Galaxy Trend, niin se on vähän huono homma, että sitä ei ota sitä kosketusta. Ja se vähän harmittaakin. Mutta nyt ei pelata sitä tässä pelissä, se ottaa nämä kosketukset, koska no tää nyt on tällainen. Mä en nyt yritä kerätä noita karkkeja, mä yritän vaan saa enkkaa tässä aikaisiksi. Ja mun enkka on 41. Tämmöisissä kohdissa mä oon ihan sikahuono. Tommosessa. Jos teillä ei ole tätä peliä, tää on todella niinku hauska. Ja melkeinpä uusenkka näköjään. Ja vähän koukuttava peli. Noin 46 on uusenkka. Ja nyt mennään tänne. Ja mä lopetan tän sit video vähän niinku seinään, että mä en niinku sano erikseen, että nyt loppuu video. Koska mä en oo varma kuinka kauan tarkoittaa. Mä just vasta latasin tän pelin. Tossahan se olikin. Mä en tuu pelaa mitään Clash of Clansia, koska se on aika iso. Niinku en tarkoita, että se lagaa tai mitään, mutta se on aika iso tiedosto se itse peli. Niin se on vähän rasittavaa sitten, kun vie niin paljon tilaa puhelimesta. Ei mainoksia. Nyt mä inhoan mainoksia. Niin sanotusti yli kaiken. Ja tää video tosiaankin loppuu seinään. Saattaa loppua kesken duelin, koska mä en nyt vielä tiedä kuinka kauan tää rekordaa. Mä en nyt kattonut. Ja mä oon lähdössä mun kaverille, mutta mä ajattelin eikä tehdä tän video ja ehkä laittaa tubeekin. No.